niitä ja se on väärin, mitä ne tekee, mutta mä ymmärrän kouluampujia, mä ymmärrän kaikkia noita. Mä ymmärrän murhaajia, vittu legit, miksi ne tekee sitä. Ja niin kuin mä sanoin, se ei ole oikein, se on väärin ja toi on sairasta, mutta mä ymmärrän niitä myös. Ihmiset kiusaa niitä liikaa, sit ne flippaa. Ihmiset kiusaa niitä liikaa ja sit ne flippaa. Ja se on niitten vika. Se on kiusaajien vika. Kiusaajat saa sitä, mitä tilaa, niin turha sit itkeä, kun sulla tehdään pahasti. Kypsempi. Miettikää, mä oon 20-vuotias. Ja mä olen kypsempi kuin vittu KB. Voitteko kuvitella? Mä en oo martturi, paska. Vittu mä vihaan sitä vittu paskanaamaa vittu oikeesti. No rehellisesti. Ok, mä oon sosiaalisessa mediassa, mitä mä oon. Mä oon välillä kiukkunen ja mä sanon asioita, kun mua vituttaa yms. Mut se ei oo mun oikea persona. Se, minkälainen mä oon niinku off camera, niin sille mä oon miettinyt silleen, että mä oon niinku kaunis. Mä oon oikeesti kaunis silleen, että mulla on kauniit silmät ja mä näytän hyvältä tälleen. Mulla on isot huulet ja silleen mulla on tissit ja mulla on perse, mulla on iso perse. Niin silleen, ja niinku mä näytän niinku hyvältä. Niin mä oon miettinyt silleen, että niinku mä oon kaunis ja mulla on hyvä luonne silleen niinku off camera. Niin silleen mä oon miettinyt, miten vitus, ja silleen, sitä paitsi te ette voi perustella mun persoonallisuutta jostain yhdestä klipistä Redditissä. Se ei oo. Tuo on vittu sairas chatti. Ei homot, okei, kuka on sitä mieltä, että homot, eiks niin, että homot saa olla yhdessä, mutta eikö niin, että homot ei saa mennä kirkossa naimisiin, eikö näin? Ok, no sit saa, ok. Miten täällä on uskovaisia, jotka sanoo, että joo, voi mennä? Tai siis joo, kyllä ne voi mennä, mutta silleen, tiedätkö, onko se silleen oikein? Ok, vittu, mä haluan mennä vittu kirkkoon näkee, kun homot menee naimisiin. Miten toi on mahdollista? Miten toi on mahdollista, että homot voi mennä kirkossa naimisiin? Toi on vaan vähän outoa silleen. Ei vittu. Sitten vielä pussaa chatti siellä. Kelaa. Sitten siinä on vielä pappi näkemässä sitä. Ja sitten vielä siinä on niinku, sä oot niinku kirkossa, siinä on niinku risti siinä ja kaikkea. Sitten niinku ne vaan pussailee siellä. Silleen. Ei vittu! Ei saatana!
Ei helvetti. Mykistäkää toi vittu. Neekeri vittu. Estäkää noi. En mä jaksa kun... Vittu noi ärsyttää mua. Sit mä provosen niitä takas, koska ne ärsyttää mua koko aika. Ärsyttää mua. Okei, mitä sua kiinnostaa? Ei mua vittu kiinnostaa. Niin, koska sulla ei ole palleja perustella, vitun vammanen. Kuuntele, sulla on niin pieni muna, että kukaan ei halua nussia sua. Ei vittu, katso sun body oikeesti. Ihan flatti persee, saatana. Okei, kuuntele. Sulla on niin pieni muna, että kukaan ei halua nussia sua. Oh. Siis luulet sä vittu, kaikki vittu halus nussi sua vaan? Joo. Ei vitus. Ainakin mä en halu vittu nussi tällaisen huorapaskan. Okei, mä en oo huora, kuuntele. Tiedätkö mitä, vittu, on hiljaa. On pieni muna oikeesti. Istu alas ja nuola mun kenkiä, vittu vammanen. Oo vittu hiljaa. Vittu alkoholisti oikeesti. Tai mitä. Niin just sitä vähän minäkin, vittu vammanen. Me vittu oppi suomen kieltä, vittu paskiainen. Mut silti sä oot huora, ei se muuttu mitään. Sun äiti on huora. Ei kun vittu sun mut jo huora. Sun äiti on huora. Jos sä sait vittu sun mutsista tätä huoraan vittu oikeesti. Ok, kuuntele, mene vittu, moi. Turhaa sitä chattia syyttää. Oisinko heittänyt vittu leivät roskiin, jos näin ei olisi alkanut taas valittaa? No en olisi heittänyt. Sen takia kannattaa olla hiljaa, että mulle ei tuu vittu crash out. Silleen, jos sä alat itse valittaa, niin totta kai mä heitän vittu leivät roskiin. Jos sä alat itse vittu valittaa. Joten se on teidän vika. Te itse, jos mä olisin, leikitään mulla olisi nyt mies täällä. Mun mies on täällä, mä teen leipiä ja laitan siihen mun niinku smähinät siihen päälle. Sitten se mies alkaa valittaa jotain paskaa, niin vittu, se on sen vittu miehen vika. Jos se alkaa jotain vittu kitise ja vittu jotain lässyttää, että joo vittu, toi vittu varmaan homeissa vittu kaikkea, niin vittu, totta kai mä heitän ne vittu roskiin. Saatana. Vittu, mä en ikin voisi olla kumppaninkaan, joka vittuilee. Sen pitää vittu... Niin vittu. Te ette tiedä, mitä on vittu vihahallinto-ongelmat. Legit. Silleen, jos mä teen jotain, leikitään mä siivoon, joku alkaa vittuilemaan, niin totta kai mä lopetan sen koko siivoamisen. Tai jotain tommosta. Vittu. Vittu, pitäisikö juoda tänään, vittu? Kaikilla on ongelmia, mutta ei oikeuta tollaista käytöstä. Mitä vittua sä alat syyttelemään? Niin kun sä alat syyttelemään mua. Chatti alkoi ite niin kun... Chatti alkoi vittu kitisee mulle asioista, niin mä heitin ne vittu leivät roskiin sen takia. Mä heitin ne vittu leivät sen takia vittu roskiin. If I don't. Puhu You gonna kick me? suomea vittu ählämiin. Älä. Like the word in Pretty Red, eh? Vittu, me ollaan Suomessa, vittu, haloo. Voidaan anakussa. Bahawas. Näet, no se sit se jotain vielä. Vittu, charmunta, vittu. Mutta mitä sä sanoit, että sä et tykkää niistä? Charmunta, Valehtele. vittu, joo, varjaa, vittu, nää jaa. Ei nyt tarvii. Tiedätkö, vähän pick me. Sä haluut, että mä kehon sua. Ei, mut sä tykkäät hybridistä. Oh my days, here we fucking go. Sit se on vaan se. Suomeen, me ollaan Suomessa, haloo. Me ollaan vittu Ei mä voi mitään Suomessa. sille. Me ollaan, haloo. Se on mun toinen äidinkieli. Me ollaan Suomessa. Se on mun toinen äidinkieli. Suomeen, vittu, haloo. No kyllä mä osaan suomea puhua, mutta englanti on myös mun toinen äidinkieli. Puhu suomea. OK, Kiara on niin rasisti, että se on saanut Afrikan isointa kyrpää. Ja Kiara on niin rasisti, Wow. se on ottanut Afrikan isointa kyrpää maailmassa.
Jumalauta. Maailman isoin Afrikan kulli, vittu. Kyllä. Nyt, hei, teidän pitää vähän step upaa peliä. Teidän pitää vähän chatti, teidän pitää step upaa. Ja teidän pitää voi niinku päästä pidemmälle. Mä oon niin rasisti, että mä oon tehnyt kongolaisenkaan videon ja mä oon tiedannut 10 000. Mitä mieltä tosta voi olla? Sä oot Onks mä voittaa. rasisti? Niin, miten se voi olla rasisti, jos se on tämmöinen tehnyt? Häh? Yli 20 cm. Et sulla on sit... Never mind. Joo, mä tiedän. Mutta mulla on... Siinä kesti kauan, että se meni sisään. Okei. Okay. No niin. Kato nyt. Hän meni... Nyt mä antan sua vähän paremmin, no? Se meni... Miten menee? Mikä se on tää? Siihen, että mulla oli Afrikan isoin kulli ja 15 äijää, ketkä heitti mua Kreikassa. Nyt ollaan jo päästy Joo. Mikä vitu 15? Nyt ollaan edetty. Mikä vitu 15? Haloo? En mä tiedä. Tää vittu Kiinaa vittu, kun vastataan puhelimeen. Vittu, miten nämä saatana postilähettelijät ei osaa saatana suomen kieltä vittu? Miten sä voit olla vittu töissä, jos sä et osaa saatana vittu suomea? Vittu, mene suomen kielen kurssille vittu. Se puhuu mulle jotain vitun Kiinaa toi vitun mies, saatana, opettelis suomen kieltä vittu. Miten tommoset pääsee töihin vittu? Miten tommoset pääsee vittu töihin vittu? Ei edes osaa puhua vittu suomea. Vittu maassa maan tavalla vittu. Vittu Suomi valkoisena vittu ihan oikeesti. Mä oon sitä mieltä, että vittu Suomi valkoisena vittu ihan oikeesti vittu. Alkaa pikkuhiljaa kyllästyttää tää touhu vittu. Alkaa pikkuhiljaa kyllästyttää tää vittu touhu vittu. Alkaa pikkuhiljaa kyllästyttää, että vittu nää ei osais suomen kieltä vittu. Sä asut Suomessa, vittu puhu suomea vittu. Vittu ei osais suomen kieltä vittu saatana. Vituttaa. En oo rasisti, mua vaan vituttaa, että miten tommoset kielitaidottomat ihmiset pääsee töihin. Vittu. Miten kielitaidoton ihminen pääsee vittu töihin? Pois ja sitten susta tulee katulapsi ja sut heitetään roskiksesta roskakoriin. Roskakori ja jätesäkki, ding. Toivottavasti sun äiti ei hae sua päiväkodista. Toivottavasti sun äiti ei hae sua päiväkodista ja sitten sä oot katulapsi, sen jälkeen roska-auto hakee sut ja vie sut kaatopaikalle. Toivottavasti sun äiti ei hae sua päiväkodista. Ei mä oo haukkunut ketään narsisti, en oo haukkunut. Vittu ketä mä oon haukkunut? Mitä vittu se valehtelee? Toi on ihan totta, mä puhun vittu mykän miehen kanssa. Vittu, eilen oltiin saatana varmaan 5 minuuttia hiljaa vittu livessä. Mykkämies. Ja se on ihan fakta, en mä mitään sitä hauku vittu. En mä sitä hauku. Se on mykkämies. Se oli väsynyt. Joo vittu, niinpä niin vittu. Mun pitää vaan odotella vaan vittu kaikkea paskaa saatana. Vittu, mä en jaksa, vittu mä oikeesti. Okei, joo. Alba. Joo, mä soitin Alballe oikeesti niin paha oloa. Mä soitan nyt Alballe. Se ei edes tunne Albaa. What the fuck? Se ei edes tunne Albaa. Se tuntee mut. Ja se ei soita mulle. Se ei tee munkaan liveä. Miksi toi Alba on niinku joku Lili? Alba on niinku joku Lili, joka tunkeutuu kaikkialle sillä.
Joo, Alba on kyllä badi, mutta niinku... Anyway. Pitäisikö mun laihduttaa ja että niin, pitäisikö sun laihduttaa oikeasti. Jotain tollaista alkaa lässyttää vittu se muija. Niin mun mielestä tämä on aivan säälittävää käytöstä, koska mä en edes tiedä kuka sä olet. Mä muistan sut naamalta, että mä oon estänyt sut vuosi sitten mun liveistä. Mä en tiedä kuka sä oot. Mä en tunne sua. Niin mulla on oikeus fyysiseen koskettomuuteen. Se kuuluu ihan Suomen lakipykälään tää asia. Ja joo, tämä asia mennään ihan oikeuteen asti. Sinulta lähtee työpaikka, sinulta lähtee huoltajuus ja sinulta lähtee koko pohja sun elämältä. Mä voin sanoa sen, että mulla on sen verran seuraajia, että mä mahdollistan sinun elämääsi paskimman mahdollisen elämän, mitä ihmiseltä voi löytää. Vittu, haluuks toi nussii mua toi vartija? Vittu, kun se mulkkaa mua chatti. Haluuks toi vittu vartija nussii mua, kun se tuli tuohon eteen vittu kattelemaan mua? Se tuli vittu tuijottaa, kun mä laitoin mun noita ostoksiin, niin se tuli vittu tuijottamaan tuli. Haluuks toi vittu vartija nussii vai mitä vittu? Mikä se ongelma on? Vittu, Kela ei saa olla edes rauhassa kaupassa, kun vittu tulee vartijat vittu kattoo. Vittu luuli varmaan, että mä oon joku narkkari vittu. Ihan narkkari, Kela. Tekee, että mä oon vittu eilisillä meikeillä, niin se luuli varmaan, että mä oon joku nisti vittu. Vittu mä tarvii oikeesti vittu. Vittu et vituttaa. Mikä vittu auttaa tähän vitutukseen? Mä oon tänään himas. Mä en lähde vittu yhtään minnekään tänään. Mä en vittu halua nähdä ketään vittu. Vittu mä syön ruokaa ja on vittu himas. Mä en oo nukkunut hyvin vittu moneen viikkoon. En oo nukkunut hyvin vittu moneen viikkoon vittu. Paska, ihan sama. Legit, oikeesti. Te ette enää vittu pysty face to face, te ette uskalla sanoa vittu yhtään mitään. Vittu Jomsi ja kaikki tulee teidän kimppuun. Jos te tuutte ikin kiusaamaan face to face, niin vittu Jomsi ja nää tulee vittu. Et mua ei kannata kiusaa enää ihan PTV. Vittu neekeri puhelu. Vittu, tää on ihan neekeri tää puhelin. Mä sanon mitä mä haluun. Mä sanon mitä mä haluun, vittu piste. Klipille, okei, wow. Ihan kun tää olisi mun ensimmäinen kerta, kun mä sanon äänesana. Mitä vitun väliä? Ketä vittu kiinnostaa oikeesti? Vittu, te ootte kyllä jääneet. Te ootte kyllä jäänyt matkoille oikeesti. Ei millään pahalla, te ootte oikeesti jäänyt vähän matkoille. Jos teillä menee tollanen tunteisiin, niin oikeesti hankkikaa elämää, ei millään pahalla. Dragon fruit. Joo, sit mä otan sipsiä himauttu. Mitä sit jos joku tulee siellä sua vastaan ja vähän repii hiuksesta? No ei vittu, ei kukaan koske muuhun, mitä sä et ymmärrä. Mä saan sanoa vittu neekeri, jos mä haluun vittu, piste. €5 vittu maksaa 2 vittu energiajuomaa. Mitä vittua?
Vittu, muija tuli hakee klauttia mun avun. Muija tuli hakee vähän klauttia mun avulle ja kaikkea. Esitti niin vitun kiltti aluksi. Mikäköhän diagnoosi silloin? Mikäköhän diagnoosi tuolla Aadalla on? Kun se eka esitti niin vitun kiltti ja sit yhtäkkiä se vaan switchasi jonkun ruman äijän takia. Ruman äijän takia, miettikää. Niin se Aada, ja sen takia mä sanon nämä asiat, koska se Aada puhuu musta, sen takia. Ei mua kiinnosta joku vitun paska Aada, vittu. Pitäis turpansa kiinni. Jos se puhuu musta vielä kerran, niin vittu katsotaan. Vittu, sanokaa sille, että pitää turpansa kiinni. Onks täällä modei vittu? Teillä olisi ollut juttu. En mä tiedä. Selli, Keipi ja Selli, joo, just noin 2 äijää. No vittu kaksi Tuosta joku peliä. ainakin 2 kuukausi voisiko olla viimeksi. Ehkä menee jotain 3 kuukautta. Se näkyy joku hauska juttu. Näyttää. Varoitteko Älä vähät? Kattokaa. Jos siinä ei ole mitään sellaista veli. Ei veli, ei bro, kattokaa. Näyttää. Amir! Ei näy. Yo, Amir, على لا هيا على لا برو ليك سلام My bad. برو Amir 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 Yo, Amir, على لا هيا على لا برو ليك سلام برو ميكس على قبل ممكن هويدا Sassan hoitaa sun. No niin, kalas. Me lähdetään Sassanille. Sano myöhemmin, okei. Mä haluan nähdä bro, kun Sassanen toi. Äijä teki running suolaa taksiin. Veli, se lähti dashaa taksi, mutta se, kun se näki, mutta se tuli, miten mies kaikki hyvin. Mä sanoin, mitä mies? Tuu tänne. Se lähti juokse taksipäin. Jonesy meni yksin vaan. Mä vaan seisoin takan kattoo. Tää Trump meni En mä sanonut! Miksi sä kosket muhun? Miksi sä kosket muhun? Toi vittu käy muhun vittu käsiksi! Toi vittu käy muhun vittu käsiksi, toi vittu muija! Joo, älä vittu tule mun päälle, vittu hullu ämmä vittu! Joo, toi käy mun päälle, voiko sä oikeesti puolustaa mua vittu? Mä en ymmärrä, miksi toi vittu käy mun päälle vittu! Mä en ymmärrä, miksi toi vittu muija tulee mun päälle. Vittu. Jos se muija tulee, voiko sä sanoa mulle, please? Mä en edes tiedä, kuka se on. Että mua kohdellaan vitun niinku eri tavalla. Silleen joo, mä oon heittänyt M-pommia, niin on myös vittu Pullis heittänyt M-pommia ja vittu kaikkea. Se on yhtä lailla rasisti, se on yhtä lailla paska ihminen. Silti ihmiset tukee ja vittu kattoo sen vittu paskoin juttuja. Ja sit kun mä pyydän niin pientä vitun juttua, 8 vitun kaljaa. Te ootte tukenut Iippadaata monella 1000 eurolla. Te ootte tukenut pottukoiraa, joka on tienannut ihan vitusti rahaa sillä, että se ryyppää. Te ootte vittu tukenut kaikkia noit vitu rasisteja ja kaikkia noit vitu ihmisiä, noit hirveitä demoni-ihmisiä. Sitten kun mä pyydän vittu 8 vitun kaljaa, 8 kaljaa, niin se on vittu hirveä vitun pyyntö. Hirveä vitun pyyntö, 8 vitun kaljaa vittu kotiovelle. Plus mä oon valmis vielä vittu maksamaan siitä. On vittu kyllä mun mielestä aivan törkeätä käytöstä mua kohtaan, että vittu. Joo, mä ymmärrän, että vittu en tiedä, mä en ymmärrä. Mä sentään teen ilmasta kontenttia. Mä teen ilmasta kontenttia vittu teille. Mä en tee mitään vittu, tiedätkö että mä tarvisin jotain vittu subei. Koska ihan sama, tukekaa kaikki noit vitun feikkejä vittu juoruttavia. Tukekaa kaikki noit vitun feikkejä ihmisiä, jotka vittu ei halua mitään muuta kuin vittu rahaa. Ja ne on muutenkin ihan paskoja ihmisiä kaikki.
Vittu 8 kaljaa liikaa pyydetty. Vittu syö. No niin kiitti vaan vitusti. En vittu syö. Teidän vika. Tää on vittu teidän vika. Meni jo vittu roskiin. En syö tänään mitään ruokaa. En syö vittu. Kiitti vaan vitusti. Teidän vika. Heitin jo roskiin vittu. Hyvät leivät heitin roskiin. Niin kiitti vaan vitusti. En syö vittu mitään ruokaa. En syö. Heitin jo leivät roskiin vittu. En saa edes vittu syödä rauhassa, kun vittu pitää vittuilla taas. Joo, se on ihan teidän vika, vittu narsisti paska. Heitin jo roskiin vittu. Joo, heitin jo roskiin, kun en saanut syödä rauhassa. Alkoi taas valittaa. Mulla oli hyvä leipää ja kraavilohta. Sitten ne alkoi vittuille, niin mä heitin ne leivät vittu roskiin. Vittu. Ei saa vittu syödä nykyään. Nykypäivän täällä vittu neekerimaailmassa ei saa syödä edes vittu rauhassa. Nykypäivän ei saa vittu edes syödä rauhassa, kun alkaa vittuille nämä vittu vammaiset. Joo, heitin jo leivät roskiin. Ei oo enää nälkä vittu. Ei oo vittu enää nälkä. Vaihdat toi ketju. Sen takia mä en ota tätä korua pois, koska tää tuo mulle turvaa. Mä tiedän, tässä on hiuksia. Mä tiedän, että tää näyttää rumalta, mutta mä en pysty nukkua ilman tätä. Mä en voi ottaa ristikorua pois, koska oikeasti mulla tapahtuu jotain, jos mä otan tän. Tää suojelee mua. Tää koru suojelee mua. Tää risti suojelee mua. Mä en voi ottaa ristikorua pois. Voisiko ne hiukset repiä? Ei ne hiukset lähde. Mä oon yrittänyt ottaa niitä pois. Ne hiukset ei lähde. Hiukset ei lähde pois. Mä en tiedä miksi. Vittu, ei ne lähde pois. Tätti, ei ne lähde pois. En mä polta mun kaulaa. Se oli nyt vaan, että mä en polta mun kaulaa. Antaa olla, se nyt on tämmönen. Se nyt on tämmönen. Ne ei lähde pois. Ei ne lähde pois. Saksilla. No okei, jos ne ei lähde saksilla pois, niin muistakaa, että on taas teidän vittu. Tää kiusaatte mua. Vittu, kun ne ei lähde vittu pois. Vittu, kun ne ei lähde pois. Ne ei vittu lähde pois. Vittu, mä oon lihonnut taas 5 varmaan. Ei mua kiinnosta, vaikka mun korus on hiuksia. Eikö se ole pääasia, että mua ei kiinnosta, vaikka mulla on hiuksia mun korussa? Mä en tajua, minkä takia ihmiset oikeasti kiusaa mua? Se on vaan vittu pelkkä koru. Mitä vitun väliä sillä on? Mitä väliä, vaikka mun korussa on hiuksia? Mä en ymmärrä, mitä väliä sillä on. Ei ne lähde pois. Ei ne lähde pois. Estäkää toi Noora-vuoro. Mitä sä teet? No chatti sanoo, että mun tää vittu polttaa mun koru vittu. Mä en tiedä miksi. Mun koru on nyt palannut, kattokaa. Chatti sanoi, että mun pitää polttaa mun koru. Eikö toi vähän sairasta? Vitun sairasta. Chatti haluaa, että mä poltan livessä vittu ristikoru.
Mun koru on nyt palannut. Chatti, kuka ostaa uuden korun mulle? Mä laitoin sytkärin tähän ketjuun ja tää ketju on ihan palannut nyt. Chatti sanoi mulle, että mun pitää polttaa tää ketju, niin tää on nyt palannut ja tää on mennyt nyt rikki tää koru. Chatti sanoi, että kun tässä on hiuksia, niin tähän pitää laittaa sytkäri. Mä laitan sytkärin, nyt tää on ihan palannut tää koru. Kuka sanoi sen, että laita Fairii? Sä ostat mulle, ei Fairii, kun sä sanoit mulle, että ota sytkärillä hiukset pois korusta. Sä ostat mulle vittu uuden korun. Kato miltä mun koru näyttää nyt. Kato miltä mun koru näyttää nyt vittu. Tää on palannut. Tää on vittu palannut. Oota, sä ostat mulle uuden korun, mä lupaan. Mä lupaan, että sä ostat mulle uuden korun. Mä lupaan, sä ostat mulle uuden. Mä en oikeesti huija, sä ostat mulle uuden. Vittu, tää ketju on ihan vittu palannut tulesta. Tää on palannut koru. Katkaa. Haisee ihan palannut. Legit. Pesässä. Vittu, ei tää lähde. Tää on vittu palannut. Tää ketju on palannut. Tää ei oo mikään aito hopea. Tää on palannut tää vittu koru. Tää on palannut. Ei laita, kun te ostatte mulle uuden. Kun te ostatte mulle uuden pisteen, te sanoitte itse, että mun pitää polttaa tää, niin te ostatte mulle uuden. Mä lupaan, te ostatte mulle uuden ketjun. Te ostatte. Te ostatte mulle uuden ketjun. Mä heitän kohta ampommin, by the way. Jos te ärsytätte mua vielä, niin mä heitän ampommin. Jos te ärsytätte mua, niin mä heitän ampommin. Jos te ärsytätte mua. Ok, no esim. Julia. Siis Julia on mun kaveri ja kaikkea, mulla ei ole mitään Julia vastaan. Mutta ensinnäkin Julia on esimerkiksi tehnyt natsitanssin. Jos mä tekisin natsitanssin, niin mut oikeesti vittu hakattais. Tai silleen niinku oikeesti niinku legit. Tai silleen niinku tiiäksä, mä en vaan niinku tajuu silleen. Mut tää muija, mä oon nähnyt ton vittu ääskuvan. Niin, silloin vittu legit, sillä näkyy oikeesti, mä vannon teille, mutsin pään kautta. Se tekee dogistyle-asennon, sen 2 luuta törröttää tonne kattoon. 2 luuta törröttää. Sillä on luu perse, sillä legit, mä oikeesti vittu. Sillä oli 2 luuta, 2 luuta meni pystyyn. 2 luuta meni pystyyn. Vittu, mä en oikeesti huijaa. Mä en oikeesti legit huijaa vittu. Se ite sanoi, että mä oon läski, niin mä annoin sille backia, koska silloin ihan vitun luina perse vittu. Onko sulla kaikki hyvin? On. Mutta onko Lillillä kaikki hyvin, joka haukkuu mua vittu läskiksi? Ja kattoo mun livei. Se muija kattoo mun livei, vaikka mä oon sanonut sille jätä mut rauhaa. Mä oon sanonut tälle muijalle jätä mut rauhaa, mutta se kattoo mun livei. Koska se ahdistelee mua. Mut mä lupaan, jos Lili sanoo ikinä mulle jotain, mä menen Turkuun. Chatti, jos Lili haukkuu mua vielä enää ikinä, mä menen Turkuun legit. Mulla tekis mieli, tiedätkö mitä mulla tekis mieli? Mulla tekis mieli ryöstää Lilin pankkitili. Mulla tekis mieli ryöstää sen pankkitili vaan. Mä en tiedä miksi, tekis vaan mieli. Silleen, jos se muka tienaa niin paljon, niin mulla tekis vaan mieli ryöstää sen pankkitili legit. Ai vittu kelaa, mä vaan ryöstäisin sen. Kelaa, mitä Lili voi tehdä, mä menen sen luo. Mä oon sille silleen, että anna sun kortti. Sitten mulla on vähän juttuja, siis myykili juttuu tälleen. Sitten mä pakotan se antaa sen salasanat YMS. Mä sanon, no niin, nähdään. Jätän se sinne. Lähden Helsinkiin bussilla. Ja vittu, se on siinä. Ai vittu, toivottavasti tapahtuu joku päivä. No elävä. Oot ilkeä. Ihan sama, ei mua haittaa. Ai vittu chatti, te ette tajuu paljon mä nautin tästä fantasiasta. Te ette tajuu paljon mä vittu nautin tästä fantasiasta vittu. Vittu mulla tulee fantasiaideoita. Se ei vittu aja kännissä autoa. Se ei vittu ala uhriutuu. Vaan se on vittu mies. Se ei oo mikään vittu kalupekka perkele. Se ei oo mikään vittu keipi, haloo. Vittu haukkukaa keipit, älkää mun miestä. Chatti, mitä mieltä ootte? Haukkukaa mieluummin sitä kuin vittu mun miestä, halo. Mun mies ei oo tehnyt mitään. Se on vaan vittu feimi. Täpä. Mitä keipi teki? Se on vaan vittu ei mitään, mut
Vittu. Älkää haukkuko. Haukkukaa vaikka mua miaammin, ihan sama. Ok, miksi te haukutte mun miestä? Ei mua kiinnosta, ootte vaan kateellis. En mä jaksa edes. Ihan vittu sama, haukkukaa vaan. Vittu vammaisia, mitä vammaisia ihmisiä vittu. En laita mitään koneeseen. Mä vittu laitan sen näin. Te oikein nautitte siitä, kun toista vituttaa. Vittu, te ootte oikeesti mielisairaita ihmisiä. Te ootte kirjaimellisesti mielisairaita. Te nauratte sille, että toista vituttaa. Se on teidän mielestä hauskaa. Sä ite haukut meitä. Turpa kiinni. Turpa kiinni. Kelaa. Se sanoi, että haluuks mä vittu päähäni. Mitä? Tää tulee vielä lisää. Joo, jes. Jos ihmiset uhkailee vetää mua turpaa täällä vittu julkisella paikalla. Siis toi muija oli silleen, että kannattaisiko mun laiduttaa. Ja niinku, että kannattaisiko mun laiduttaa ja jotain niinku. Sit mä kuvasin sitä, että kattokaa, tää sanoi tälleen. Sit se oli silleen, että haluuks mä turpaa. Se oli tolleen vittu. Vittu, mä tapan sen. Vittu! Vittu! Ai kuka mollas mua selän takana? Kuka mollas mua selän takana? Niin kerro vaan vittu. Niin kuka? Kerro vaan ihmeessä. Niin voisitko niinku kertoa? Äläkä puhu. Vittu, haluuks säkin estolla? Se Espanjan mies. No ei vittu ole haukkunut mua vittu. Sä oot ihan vittu lammas muija vittu. Sä uskot kaiken mitä vittu chatti sanoo. Ei se ole vittu haukkunut mua. Laita mulle nyt todistevideo missä se haukkuu mua. Kun se ei oo missään vaiheessa haukkunut mua. Sä keksit noit vittu juttui sun päästä. Sä haluat näköjään estolla vittu legit. Vittu mä estän sut. No niin User lähtee vittuun. Vittu, miksi toi Julissa ei jätä mua rauhaa? Mä oon estänyt sen kaikkialta legit. Kato, kello on 9.30 ja taas alkaa vittuilu. Kello on 9.30 ja mä oon tehnyt tätä liveä vittu 6 minuuttia alkaa vittuilu nyt jo. Vittu mä estän tänään kaikki livestä. Käsi, niillä on ihan vitu isot kädet, sellaiset läskit kädet. Ja mulla ei oo läskit kädet.
Mulla ei ole läskit, mulla on normaalit kädet. Kirjoittakaa fat hands. Fat hands. Te tiedätte, kun niillä on sellaiset ihan... No en mä jaksa selittää enää. Kyllä menkää kattoo, jos te näette joskus, niin kattokaa niiden käsiin. Paljon painat, melkein 100 kiloa. Mut mulla on lihasta, mulla ei oo, mun keho ei oo pelkkää läskiä, vaan lihasta. Mulla on lihasta myös. Ok, ihan sama, ei mua kiinnosta. Ketkä on nähnyt mut livenä nyt kun mä oon chubby? Te tiedätte, että mä en oo niin läski rehellisesti. Mä en oo niin läski, miltä mä näytän livessä. Mä oon ihan silleen perus. Tän takia mä sanoin, että mua ei kannata ärsyttää. Koska mä hajotin vittu kirjaimellisesti. Tää maksoi saatana melkein 100 € ja vittu tää meni rikki, koska chatti vittuili. Vittu, tää meni hajalle tää koko vitun pöytä. Tän takia vittu mä en enää koskaan tee. Tää oli vittu viimeinen live mitä mä teen. En vittu varmaan tee enää mitään vitun liveä. Vittu, kiitti vaan. Kiitti vaan vitusti kun haukutte mua, kiusaatte mua joka vitu. Vittu, sinne meni pöytä. Kiitti vaan vitusti. Ihan vitusti kiitti. Mä vedän tänään perseet ja vittu viiltelen. Vittu, vedän vittu saatana valtimman auki. Vittu, vedän. Miten mä pystyn vääntämään tota? Miten mä pystyn vääntämään, että toi menee suoraksi?
En laita niitä vittu, kun se ei tarvitse laittaa. Vittu, ihan oikeesti taas vittu te ärsytätte mua. Mä sanoin, että tää on vittu valmis tää pöytä, mutta tässä on vittu vääntynyt toi kohta. Estäkää noin, noista ei mitään vittu hyötyä. Noi yrittää taas vittu triggeröidä mua vittu jollain vittu paskakommenteilla. Tämä on vääntynyt, niin kuin näette, toi on ilmassa. Tässä on tää pöytä. Tämä on ilmassa, koska mä heitin tän vittu, chatti ärsytti mua, niin vittu mä heitin tän. Niin tää on nyt vittu rikki tää vitun pöytä. Oikeesti mä lupaan. Mä haluan pyytää oikeesti anteeksi. Mä oon kattonut itsestäni Reddit-klippejä ja oikeesti mua hävettää. Mä oon ollut ihan vitu ilkeä. Legit. Mä en oo oikeesti ilkeä ihminen, mut niin, mulla on niinku stressi ollut vähän. Ja silleen se ei oikeuta olla ihmisille ilkeä, mut silleen mäkin oon vaan ihminen, tiiäksä. Chatti, loppupeleissä mäkin oon vaan ihminen. Ja mäkään kestä kaikkea paskaa, chatti. Mä en kestä kaikkea paskaa, tiiäks? Mäkin oon vaan ihminen, chatti. Joo. Mä tiedän terveysriskeistä. Mä tiedän milloin sun maksa voi vaurioitua. Jos sä juot legit 3 vuotta putkeen joku 4 kertaa viikossa, niin sit sulla voi tulla ehkä jotain. Te ette tiedä mitään terveyshaitoista. Ette te tiedä. Legit. Sanotaan mun kuolleelle ukille, kuka kuoli alkoholismin aiheuttamaan suusyöpään. Okei, mutta ihan BTV, mutta sun isä varmaan ryyppäsi paljon enemmän kuin 7 kaljaa viikossa. Miten sä et edes voi vertaa? Sä et voi ottaa. Miksi sä uhriudut? Miksi sä otat jonkun sun kuolleen ukin esille livessä? Mä en oo puhunut ensinnäkään sun kuolleesta ukista. Miksi sä tuut tänne jotain hakea sääliä vittu? Mene vittu oikeesti. Mua alkaa vituttaa, kun ne alkaa hakea sääliä täällä. Eli väitättekö te, että jos mä juon 7 kaljaa viikossa, silleen mä juon maanantaina 1 kaljan, tiistaina 1 kaljan, keskiviikkona 1 kaljan, torstaina 1 kaljan, perjantaina 1 kaljan, niin mulla tulee joku syöpä. 7 kaljaa yhteensä viikon aikana, niin mulla tulee syöpä. Sanoko joku niin? No kyllä sä just sanoit, vitu Anni. Mä tiedän, itse asiassa mä sain sun Reddit-käyttäjä Anni, mä tiedän kyllä kuka sä oot. Toi Anni on ollut kaikkien näitä juoruttavia liveissä. Ja samoin tää Emma. Emma läkätty, Anni läkätty. Sä oot aina Julian ja kaikkien näitä vitu keipiä näitä liveissä. Mä tunnistan teidän naamat. Teidän naamat on jo läkätty. Mä tiedän, että te ootte Redditämmiä. Koska te ootte kaikkien liveissä, niin siitä mä päättelen, että te ootte Redditämmiä. Mulla on hyvä kuvamuisti. Ja toi Jahu myös. Toi Jahu on ollut Julia liveissä. Mä muistan, mulla on hyvä kuvamuisti ja nimimuisti. Mulla on hyvä nimimuisti. Ei kun luen ne mun kommentit uudelle, en sanonut, että sä kuolet, jos syöt 7 annosta viikossa. No sähän sanoit, että mulla tulee terveysriskejä, jos mä juon 7 annosta viikossa. Turpakin, sä oot vaan köyhä, sulle ei varaa alkoholiin, niin sä oot katkera siitä, että sä oot köyhä, sulle ei varaa juoda kuin vittu ekstran pirkka, omenalonkeroa, omenasiideriä, niin sit sä itket mulle, että mulla tulee terveysriskejä, koska mä oon varakkaampi kuin sinä ja mulla on varaa ostaa kunnon viiniä Alkosta, eikä mitään halvinta kyykkyviiniä, niin sä tuut tänne iniseen mulle, että mulla on vittu alkoholiongelma, että me ei vaan vittuun. Läpän. Ei, mutta ihan oikeesti, ei mulla ole alkoholiongelmaa. Chatti, Julia Kakkonen, mega, mä en ymmärrä. Mikä vittu teet vaivaa? Lähtekää vittu mun livestä. Miksi vertaat itseäsi kehenkään? Missä vaiheessa mä oon verrannut? Missä vaiheessa mä olen verrannut? Koska täällä chatissa sanotaan, että mä olen Julia Kakkonen. Missä vaiheessa mä oon verrannut? Säkin voit lähteä vittuun mun livestä, vittu. Säkin voit lähteä painua vittuun. Säkin voit painua vittua oikeesti.
Oikeesti, estäkää vaan noin kaikki. Näettekö, että tässä on syy, miksi mä haukun, tässä on syy, miksi mä heitän M-pommeja, tässä on syy kaikille. Tässä on hyvä esimerkki siitä, minkä takia mä suutun, minkä takia mä raivoon liveissä. Tässä on vitu hyvä esimerkki. Vittu neekeri, vittu vois vittu huutaa täällä, vittu ihan kunnolla vittu sanaa, kun vituttaa, mua ärsyttää nytte. Mä puhun anonyymisti tästä vitun ihmisestä ja sit vittu jengi vittu liikkaa tätä vittu paskaa liikkaa vittu ihmisiä täällä. TikTok-liveihin. Toi on oikeesti noloa rehellisesti. En mä kehtais omalla naamalla kommentoida jonkun random ihmisen liveä jotain vitu paskaa. Toi olisi vaan noloa, koska niinku, sille ihan kun mä olisin parempi ihminen sille. Ihan kun saisit parempi ihminen. Ihan kun saisit parempi ihminen kuin mä. Sori nyt vaan. Tää on vaan vitun noloa oikeesti. Kiusaat ihmisiä livessä. Mä en kiusaa ihmisiä, ne kiusaa mua ja mä sanon niille takas. Mä en sano mitään, mutta tostelee chattiin. Toi ei oo kyllä hauskaa käydä yhtään. Sanot toi on rasisti, rehellisesti toi on vittu rasisti maista. Ei millään pahalla, toi on vittu rasisti maista. Niinku mä en tiedä, saaks tossa hyvä ilo. Saat sä hyvä ilo siitä, että sä sanot tota sanaa. Eiks niitä tollaiset ihmiset mä yritän vielä auttaa? Oma virhe rehellisesti. Oma virhe, se oli mun oma virhe, ei voi mitään asiaa. En mä tiennyt, että toi muija on tällainen. En mä tiennyt, että se oikeesti heittää mitään n-pommeja. En mä tiennyt, että se vihaa, että et on auttanut mua. En niin. Mä sanoin sille poista OnlyFans, mä maksan triplasti enemmän, sä oot halunnut. Et sä halunnut, ei sit. Mua kohdellaan vitun niinku eri tavalla. Silleen joo, mä oon heittänyt M-pommia, niin on myös vittu Pullis heittänyt M-pommia ja vittu kaikkea. Se on yhtä lailla rasisti, se on yhtä lailla paska ihminen. Silti ihmiset tukee ja vittu kattoo sen vittu paskoin juttuja. Ja sit kun mä pyydän niin pientä vitun juttua, 8 vitun kaljaa. Te ootte tukenut Iippadaata monella 1000 eurolla. Te ootte tukenut pottukoiraa, joka on tienannut ihan vitusti rahaa sillä, että se ryyppää. Te ootte vittu tukenut kaikkia noit vitu rasisteja ja kaikkia noit vitu ihmisiä, noit hirveitä demoni-ihmisiä. Sitten kun mä pyydän vittu 8 vitun kaljaa, 8 kaljaa, niin se on vittu hirveä vitun pyyntö. Hirveä vitun pyyntö, 8 vitun kaljaa vittu kotiovelle. Plus mä oon valmis vielä vittu maksamaan siitä. On vittu kyllä mun mielestä aivan törkeätä käytöstä mua kohtaan, että vittu. Joo, mä ymmärrän, että vittu en tiedä, mä en ymmärrä. Mä sentään teen ilmasta kontenttia. Mä teen ilmasta kontenttia vittu teille. Mä en tee mitään vittu, tiedätkö että mä tarvitsin jotain vittu subei. Koska ihan sama, tukekaa kaikki noit vitun feikkejä vittu juoruttavia. Tukekaa kaikki noit vitun feikkejä ihmisiä, jotka vittu ei halua mitään muuta kuin vittu rahaa. Ja ne on muutenkin ihan paskoja ihmisiä kaikki. Vittu 8 kaljaa liikaa pyydetty.